seisotu tää työntö. Työnnä se hyvä, sitä riittää. Juuri näin. Ja niin. Joo. Ja tuohon tullaan tuohon tuon näin kohdalle. Joo, kyllä. Tämä koivu pitää kuvata. Ja samoin nuo kuusut, niitä on tuossa linjan vieressä. Ja tuolla tien toisella puolellakin on joettain. Tää on kallellaan tänne tiellepäin kyllä aika paljon. Niin moto tullut tuohon, ottaa kauran kiinni. Tukkeista ja tasapainoisesti minä loveen sen ja sitten takasahauksen teen ja sitten näytä merki, milloin sua lähtee kuotamaan. Onhan tää Ussemaan motin puuhan tämä on. Mitä Ussemaan motin puuhan tämä on?
Ajoin nuo kylet. Joo. Se juuri oli vähän tämmönen. Ettei reppe. Kyllä silloin kaapoitte tämmösiä ihan... Voi herran tähe! Kuoto raavalla, perkele. Sano minä Sami, että mikä ryöppä se on ollut. Oikein hik nousuu pintaan, kun viet. Siis kymmeniä vuosia sitä helvetin rallia, kun on niin. Joo. Se kummatut elimistö on kestänyt. Thank you.
kumma, miten se jaksaa katkoa noinkin paksuja oksia. Herranen aika. Vähän, että olisi lahaa. Oh.
rykäys ohi. No oli, oli. Oli hyvä saha. Mä en näy läpi ne kerrallaan. Niin. Tai ei, ei, piti vähän pyöräyttää tuossakin. Ei oo silleen muuta.
Se on se istuminen kaikista pahinta. Että kyllähän se, jos lähetäs hatkuille, niin olisi selkä ihan paskana. Mutta kun ei ole tottunut siihen. Tämähän on ihan eri homma kuin ykköspuita käy kaatelemassa silloin tällöin. Eihän sitä voi verratakaan. Viikko kuukaa satava yhtä kyytiä kaavella. 80 tankkia veittiin mitä. Joo. En minä pysty. Ei pysty. Ja kyllähän sitä voisi puhua, mutta... Jos mä ottaa sulla tiili sitten, niin karsii sitä. No minä tankkaan stiili. Tankkaan stiili. Siinä on sopii kahvia, jos juttu. Otetaan kahvia. Korkit on kyllä välillä. No ei se. Mikäs sinä tuo? En tiiliä. Ei. No nyt. Ei. Ei. Voi. Tähänkö tää aika mennyt mä niin? Ei se jää auki. Tää ihan paljon varmaan. Onko se jäässä? Ei se jäässä ole. Se on vaan semmonen, kun siinä on töhneen välissä, niin se ei oikein. Tuo on verran. Katsotaanpa. Ei. No nyt. Sitä piti vähän painaa. Tää on laho. Vois kuvitella äkistään ja halaaki. Tallellaan sähkölinjalle päin. Mutta otetaan se kone ja työnnetään tuonne järveen, lampeen. Ja sitten toinen mänty, mikä tässä on vähän herättää mielenkiintoa. Tämä, kato kun se on tänne linjoille päin kallellaan ja tähän mökkiin päin. No kato tuommoinen. Niin tuota koneella tuota ylös ja tuohon noitte Männy ja kuusen väliin tuo latva pitää tähän tässä mennä sitten tuolla. Tiedän se hyvin. Mm-hmm.
Vähän kiikahti tuonne päin, niin se voi jäädä sahanipistyksi. Ei. Pitäisikö hän sanoa? No, katsotaan. Säily polttopukas aiheena. Kyllä. Tämä vähän jännittää tämä. Mutta tervehän tuo on, että... Ei tuo. Pitää saada vaan reippaasti vasemmalle, että tuo latva menee noitten puitten ohi. Hyvä. Oh,
sen huolinen, murheinen. Se on vain vaali aikainen. Mm-hmm.
se on tehokas tuo kone. Kyllä se on vaan tehokas. Tästä ei Aalto nouse kyllä. Ei mahan nuo meidän autot nousta. Ei. Tämmöset reissut tekee ihan hyvää. On tämmöstä niinku vaihtelua tähän metsurin työhön. Tai voiko sitä sanoa metsurin työksi, mitä minäkin pääsääntöisesti teen, eli se on tota risusavuottaa. Mutta tota, on tämä puumukanto, niin se on ihan mukavaa vaihtelua. Ja varsinkin kun tarvis vaan kuatoa, niin sehän se lystiä on. Ja tosiaan joillakin mehtäyhtiöillä on ehdoton kielto, että metsuri ei sua mennä tuonne kouralle. Mutta siellä tuon ei ole niin, nyt niin nuukoa. Se pitää olla taitava motokuski ja järissä oleva sahuri siellä kouralla, että homma onnistuu. Tuossa tehtiin justiinsa silleen, että minä, että tuo motonkoro otti kiinni siitä puusta ja sitten se ei jängänä sitä mihinkään suuntaan. Että se vaan niinku piti sitä tavallaan pystyssä hyvin tasapainoisesti. Ja minä sain sitten siinä rauhassa loveta sen puun. Ja sitten kun minä olin tehnyt loveemisen, eli loven ja takasahauksen, jätin nyt vähän reilummat pitopuntuihin. Niin. Sitten vaan alta pois ja merkki kuskille, että nyt sua työntyy. Ja joskus oli semmosiakin, että ne lähti työntämään ennen aikoja, että ne työs siinä vaiheessa, kun se metsuri on siellä koura-alla, niin sille ei passa tehdä. Siinä voi käydä höpelysti ihan kelle tahansa. Tuossakin oli noita sähkölinjoja, niin piti vähän sille varovasti sahata ja katsoa tarkasti, että lovet on kohillaan. Ja tuosta sahasta, että tuommoisen kaatamiseen tuo 372 on kyllä hyvä. Harmi kun niitä ei myyvä enää, että minä olisin kyllä toisen samanlaisen ostona. Että tuo mikä mulla on kiinni tuossa sahassa, se on 28 tuumanen. Että se on vähän turhaa järreä ja herättää ihmisissä vähän ihmetystä, että tää minä semmoisella kanadalaisella vehkellä sahaan. Mutta se on tälleen savolaisittain, että kun halavalla sain, niin pitihän se ostaa. Kun tuon sahan mukana tuli sitten 28 tuumanen laippa niinku vakiona. Ja se on se puski omaa teräslaippa, että se on vähän semmonen painava. Tuo mikä mulla nyt on kiinni, se on tätä Sugihara-mallia, että siinä on niinku tuota jyrsitty keskeltä vähän tavaraa pois ja laitettu sitten jotain tähän nailon muoviseosta on kanssa. Se on vähän ketterämpi kuin se oma laippansa. Ketjuna mulla tuossa on tämä Husqvarna X-kutti. Minä oon ihastunut siihen. Se on se full diesel, eli täystalta hammas. Eli se on se suora, että sitä, se ei ole niinku tämmönen pyöreä. Niin se kyllä mänöö hyvin. Ja se on silleen tosi tarkka sahata myös. Että kun purupiikin pitää kohtalaisen silleen korkealla, että ei lähde sitä viilaamaan liikaa, niin sillä on kyllä tarkka työskennellä. Kun tuossa nyt 462, mitä se on kanssa hyvä. Sehän on tehokkaampi ja kevyempi kuin tuo 372. Ja siinä on just se 20 tuuman laippa. Mutta minä hölmöyksissä menin vähän laskemaan sitä brubikkiä liian alas, niin se sitten haukkiloi. Ja tarkoissa puunkaavoissa, niin se ei ole silleen hyvä, kun se teräketju jumittaa siihen puuhun. Että sitä ei pysty lähtemään sahaamaan sille, että se teräketju on kiinni siinä puussa ja sitten lähtee antamaan kaasua. 261 tilhissä niin se on se 14 tuuma laittilaippa, se on ihan ok. Ketjuna on sitten se, siinä on se niinku, mikä leikkaa tehokkaasti. Eli se on just sitten täystautta. Karsissa niin se meinaa niinku haukata siihen puun kylkeen, että sillä pitää sille hyvin tarkasti sahata, että puolitautta niin se antaa vähän anteeksi, mutta toi täystautta niin se kyllä imasoo siihen samaan tien. Sillä pitää olla vähän tarkempi tai että no päivän kun sahaa, niin siihen tottuu kyllä. Ja tehokkaastihan se leikkaa.